Jaahas, tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tällä kertaa työn alla on tää 50 euron derpi. Ja arvatkaa mitä, mä taisin juuri mennä myymään tän mopo. Eli tuli haettua tuolta Vantaalta asti tällainen derpi, koska halvalla sain ja alun perin suunnitelmissa oli ottaa tästä alusta yhteen toiseen projektiin, mitä on pidemmän aikaa suunnitellut, mutta sitten kävikin ilmi, että tämä onkin niin hyvässä kunnossa, että ei vitti alkaa tätä purkamaan ja sitten mä ajattelin, että no pitäisikö alkaa projektoimaan kuin 50 euron mopo kyseessä, mutta sitten täysin ei oikein aika riitä. Ajattelin, että myydään se seuraavalle innokkaalle projektiksi, eli kannustetaan nuorisoa lähtemään tähän rakentelutoimintaan mukaan, eli myydään mopedi eteenpäin. Muutahan mä en tähän tehnyt, kun laitoin tänne oikein tyylikkään kaksivärisen ketjun, ja mopohan lähtee ihan käyntiin ja näin, että tosi huonossa kunnossa se on tai rujon näköinen, mutta kulkee ominavuun eteenpäin ja pysähtyykin, eli ihan hyvä aihe on siinä. Siinä on pakettiauto, takaovet levällään, eli pitäisi mopo vaan sinne nostaa ja kuskata se sitten tuohon vähän matkan päähän, eli onneksi tuolla se mahdollinen ostaja tuossa kotimatkan varrella, että hän laittoi mulle tekstiviesti. Eilen illalla myöhään viestiä, niin siinä on aina vähän se riski, jos tekstarilla jotain niin kuin vastailee, että voikin olla, että se tekee oharit se toinen puoli, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta ja nostetaan mopo auton kyytiin ja lähdetään kuskaamaan sitä mahdollisesti uudelle onnelliselle omistajalle, joka saa sitten tästä hyvän projektia aiheena, eli tehdään se nyt seuraavaksi. Mä nostan mopon kyytiin ja katsotaan sitten, että mikä meininki. Arvatkaas mitä, ei tarvittukaan päästä ihan vilppulaan asti. Eli tulikin viestiä, että tuli muutoksia suunnitelmaan, mun sukulainen soitti ja sillä oli myydä halvempaa mopoa ja ehjä. Niin voi vitsi, mä arvasin, siis sen mä tiedän, että mä itekin ostan mopoja aika lailla, että mä laitan viestiä, koska mä tykkään siitä, että jää historia siitä, että mitä on kysytty moposta. Ja mä tajusin viestistä, että tää on selkeästi jokin nuorempi kaiffari ja nyt se teki oharit. Siis mä heräsin tänään aamulla ajoissa, että mä kerkeen viemään se siihen aikaan, mitä oli sovittu. Ja sitten hän laittaa viestiä ja soittelee, että löytyi mukaan sukulaiselta halvempi mopo. Että voin sanoa, että jos kyseinen henkilö katsoo tätä videota, niin kyllä aikamoisen tempun teit. Että toki yksityisen välisessä kaupassa ei ole mitään sitovia sopimuksia, mutta voin sanoa, että elämälle ei kyllä kovin pitkälle, niin kuin elämässä ei kovin pitkälle pääse, jos nuorena aloittaa jo tällä linjalla. Että kyllä se on niin kuin tosi rasittavaa tuhlata muiden aikaa aivan turhan takia. Toivottavasti tämä video toimii nyt varoittavana esimerkkinä sitten sekä ostajien että myyjien välillä, että ei kannata ehkä sittenkään ihan viestien välillä myydä, että mä oon itse ostanut samalla tavalla, mutta ilmeisesti myyminen nyt ei välttämättä toimikaan sillä tavalla, että täytyy nyt vaan pohtia, kun mopo on kyydistä, vienkö mä tämän sittenkin jo Tampereelle, siellä se voisi mennä ehkä vähän nopeammin kaupaksi kuin täällä, mutta en osaa sitten kyllä sanoa, että kyllä nämä vähän harmittaa aina, kun tulee tällaisia oharintekijöitä, mutta no, se on välillä sellaista, ei näihin voi aina varautua, tai voi varautua sillä lailla, että kyllä mä vähän odotus oli, että näin saattaisi käydä, mutta suurin osa ihmisistä on kuitenkin hyviä ihmisiä, että aika harva viitti ihan huvikseen trollailla, mutta nyt kävi näin, eli mennään tällä. Tänään on koittanut viimein se päivä, eli pari viikkoa edellisten klippejen jälkeen derpi olisi lähdössä maailmalle. Taustalla on KTM, en tiedä, ehkä kenties sekin myydään jokin päivä, mutta tänään olisi tarkoitus myydä derpi. Otin tän nyt tuosta varastosta, kokeilin, lähti vielä käyntiin. Eli kyseessä on tää derpi Senda tosiaan, minkä ostin 50, sain tän kyllä naurettavan halvalla. Ja suunnitelmat tuli aluksi ihan toisenlaiset, mutta nyt tulinkin niihin tuloksiin, että ei riitä vaan aika. On Detsi-projekti, on minimönkkeri, on kaiken näköistä, niin myydään tästä nyt derpi pois, että se ei jää talveksi pyörimään varastoa. Eli tänään olisi derpi lähdössä, se lähtee ilmeisesti Lahteen päin. Noin 1,5–2 tunnin päästä sen tulee joku noutamaan toivottavasti. Ottaa sen peräkärryyn mukaan ja maksaa 350 euroa, eli voittoa on tulossa kyllä oikein mukavasti tästä derpistä. Ja nyt täytyy vaan toivoa parasta ja pelkää pahinta, että derpi sinne lähtee. Äsken kokeilin, että se lähti vielä käyntiin, koska se oli ostajalla ainut kriteeri, että mopo on lähettävä käyntiin. Muuten sitä ei osteta, mutta hyvin lähti käyntiin ja vaihteetkin tuntuisi toimivan, niin mopo kulkee. Valoissa on ongelmaa, johtosarjassa on jotain ongelmaa, mutta renkaat ok kuntoiset, keula vähän ehkä vuotaa. Takaiskarista en osaa sanoa, siellä on tuning-ketjut on kahta eri väriä, mutta hei, kohta lähtee derpi uuteen onnelliseen kotiin, niin no, tää saaka tällä kanavalla tästä derbistä jää nyt aika harmillisen lyhyeksi. Suunnitelmat oli tosiaan aluksi ihan toisenlaiset, mutta hei, nyt kävi näin, aina ei voi voittaa, tai no, tässä tapauksessa kyllä voitetaan, että aika hyvä voitto tässä tulee, niin täytyy sitten vaan katsella seuraavaa projektia. Eli nyt seuraavaksi myydään derpi eteenpäin. Ja näin ikään, nyt olisi derpi myytynä, eli mitä tässä tuli? 250 peli 50 euron sijoituksella
300 voitto, on ihan tyytyväinen. Ostajaehdokkaat oli semmoinen 20 kappaletta, mutta todellisia niistä oli noin 3, eli loput oli niin sanottuja renkaanpotkijoita valitettavasti. Eli ensin tarjottiin 300-400 moposta ja sitten kun piti hakea tai kuskata, niin ei ollutkaan enää rahaa tai jotain muuta vastaavaa. Mutta hei, asiallinen ostaja osti sen ja soitti mulle ja tänään kävi hakemassa mopoja. Se on sillä selvä. Mun mielestä ihan hyvät kaupat ja mun mielestä ihan kohtuullinen raha tuosta moposta, koska kuitenkin voi olla niinkin pieni asia, kun vähän polttimoita ja johtosarjaa kattelee, niin siinä on täysin tieliikennekelpoinen mopo ja tosi halvalla. Eli jos mopon nykyinen omistaja katsoo videota, niin oikein mukavia hetkiä vaan mopon parissa. Kyllä uskon, että teet hyvät kaupat, kun Derbi toimii. Mutta hei, tää oli tällainen video. Palataan taas jokin päivän uuden videon merkissä asiaan. Kiitti, hei.